yhtenä päivänä hän päätti olla vapaa ja hyvä, pyrkiä kauneuteen ja onneen. Ei enää Jumalan kuva, vaan ihminen. Ja koska hänen täytyi uskoa johonkin, uskoi hän vapauteen ja onneen, rahaan ja edistykseen, suunnitteluun ja omaan turvaansa. Sillä turvallisuutensa takeiksi hän oli varustanut maan jalkojensa alla asein, ohjuksin ja ydinkärjin. Toisena päivänä kuolivat kalat teollisuusvesistöissä. Linnut hyönteisten tuhoksi tarkoitettuun kemiaaliseen valmisteeseen, jänikset kadun lyijypilviin, kalat meren öljyyn ja meren pohjan jätteisiin. Kolmantena päivänä kuihtui ruoho maassa ja lehdet puissa. Kolmantena päivänä kuihtui ruoho maassa ja lehdet puissa, sammalkatoilla ja kukat puutarhoissa. Sillä ihminen sääti säät itse ja jakoi sateen tarkan suunnitellusti. Tuli vain pieni virhe mittarin, joka jakoi sateen. Kun he löysivät virheen, makasivat laivat kauniin reinin kuivassa uomassa. Neljäntenä päivänä tuhoutui 5 miljardia ihmistä 7. Toiset tauteihin, joita ihminen oli viljellyt, sillä yksi unohti sulkea säiliöt, jotka olivat valmiina seuraavaa sotaa varten. Ja heidän lääkkeensä osoittautuivat tehottomiksi, sillä niiden oli täytynyt auttaa liian kauan ihovoiteissa ja harmillisissa pikkuvaivoissa. Toiset kuolivat nälkään, koska jotkut olivat kätkeneet viljasäiliöiden avaimet. Ja he kirosivat Jumalan, joka toki oli heille onnenvelkaa, tuo rakas Jumala. Viidentenä päivänä painoivat eloon jääneet punaista nappia, sillä he tunsivat itsensä uhatuiksi. Tuli verhosi maapallon, vuoret paloivat, meret haihtuivat ja betoniraunioit seisoivat kaupungeissa mustina ja sauhusivat. Ja enkelit taivaassa katsoivat, kuinka sininen planeetta muuttui punaiseksi, sitten likaisen ruskeaksi ja lopulta tuhkan harmaaksi. Ja he keskeyttivät laulunsa 10 minuutiksi. Kuudentena päivänä tuli pimeys. Pöly ja tuhka peittivät auringon, kuun ja tähdet. Ja viimeinen torakka, joka oli elänyt rakettipunkkerissa, kuoli liialliseen lämpöön, mikä ei tuntunut sitä lainkaan hyvältä. Seitsemäntenä päivänä oli rauha, vihdoin. Maa oli autio ja tyhjä ja oli pimeää yllä, repeämien ja rotkujen, jotka olivat halkeilleet kuivaan maankuoreen. Ja ihmisen henki harhaili haamuna kaaoksen yllä. Mutta syvällä, alhaalla helvetissä kerroskeltiin jännittävää tarinaa ihmisestä, joka otti tulevaisuuden omiin käsiinsä, ja nauru köhti ylös enkelien kuoroihin. Thank you.
Näin sanoo Herra, älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju.